Meillä on tapahtunut tässä paljon. On saatu tämä runkopalkki korjattua ja sitten saatu toi pohja tehtyä. Nyt meillä on pelkkää kasaamista. Ei ole mitään korjattavaa, on paljon kasattavaa. Yritetään saada nämä pirssissä olevat asiat, kuten tankit kuntoon, että me päästään tuomaan tänne turkkilevyt ja kalusteita. Meillä on vesitankit paikallaan. Me asennetaan tämmöinen PVC-materiaalista valmistettu jakotukki niiden tankkien käyttöön ja yhdistämiseen. Tulee tästä makeaveden täyttö ja sitten näihin meillä on liitetty näitä eri vesitankkeja. Ja yhdestä me otetaan se vesi, mitä me käytetään, ja sitten me pystytään täältä sulkemaan jotain tankkia käyttöön ja jotain tankkia käytöstä pois. Tämä otetaan tuohon väljempään halliin ja saadaan nostettua venettä ylöspäin sen verran, että pystytään sujauttamaan peräsin paikalle. Siellä on ketju tälle tuolta katosta. Meitä jännitti tämä tosi paljon, miten me saadaan se niinku hallitusti, että meillä on tunne koko ajan, että se menee siellä laakereissa, kun siellä on semmoisia neulalaakereita ja on pirustittua sisällä. Nyt me saadaan ne kaikki pysymään siellä. Seis! Nyt liikku kaikki hengittämättä hiljaa. Nyt ollaan pulas. Voi pojat. Sitten ihan naksaus kerrallaan mennä. Koitetaan silleen varovasti vähän nitkuttaa sitä, jos se siitä lähtisi sitten tilanne purkaantuu. Hei, seis! Siinä on just käynyt niin kuin sä sanoit. Siellä on laminoitu aika paljon sitä peräsintä nyt. Just joo. Shit happens. Tämä on korjattu tästä näin, niin siellä on tullut materiaalipaksuutta pikkusen lisää, niin se ei suostu menemään heti ekalla. Mä uskoisin, että se menee todella hienosti nytten läpi kyllä. No niin, okei, no nyt rupes tapahtuu. Siirretään vene ulos, nostetaan masto paikalleen. Sitten lasketaan veteen ja sitten aloitetaan vedessä rikaaminen ja laitteiden testaaminen.